Joo. Tässä on mun suojelusenkeli. Siinä se istuu kyllästyneenä, poskeensa vasten nojaten jossain taivassalissa. Kyllästyneenä minuun ja varmaan kyllästyneenä koko ihmiskuntaan. Se on ruskea. Kirkkaat, puhtaat värit katos jo ajat sitten. Huolimatta alakuloisuudestaan, niin tämä on mulle hyvin rakas taulu. Se syntyy nopeasti, miltei ohjattuna. Tuossa vasemmalla on pylvään päässä patsas, Rebekka. Muistikuvasta sen siihen hahmotin. En tiedä miksi. Myöskin vasemmalla alalaidassa ikkunalla on narsissi, joka kuvannee ihmisten narsistisuutta nykyaikaa. Tämä on varmaan tämmöinen nykyajan enkeli. Sillä on suuret siivet, että toivoa on vielä. Ne siivet onkin lohduttava elementti. Joka tapauksessa mä toivoisin, että se saisi meistä ihmisistä tulevaisuudessa vähän